Me on saatu kritiikkiä siitä, että BenTVssä on aina se sama eduskunnan kuppila, ne samat pöydät, ne samat tuolit. No nyt me vähän raivattiin, niin kuin näette tilaa, niin saatiin pikkasen erilainen miljöö tänne. Ukrainassa Venäjän barbaarinen sota jatkuu. Joku ääliö Jenkeissä on mennyt vuotamaan salaisia papereita. Mua ei häiritse se, enkä usko, että kovin montaa muutakaan häiritsee se, että Jenkeille tämä on nolo juttu, kun taas kerran käy ilmi, että nehän valkoilee kaikkia, myös tietysti omia liittolaisia. Mutta se, että todellakin joku ääliö siellä Jenkkien systeemeissä vuotaa sellaisia papereita, joista saattaa olla haittaa Ukrainan sodankäynnille, joka Ukraina taistelee joka päivä elämästään, kansalaistensa elämästä. Ihmisiä kuolee. Jos tämmöiset paperit vahingoittaa Ukrainan sotaa, niin se on antaiksi antamatonta. Ukrainasta puheen ollen. Muistatteko te maailmanpolitiikan professori Heikki Patomäen, joka on aina ollut sitä mieltä, että NATO ja USA on kaikessa väärässä ja Venäjä on kaikessa oikeassa. Ja Ukrainan sotakin, siis Venäjän raakalaismainen hyökkäyskin, johtui muka siitä, että NATO on laajentunut. No Patomäki on ymmärtänyt viime aikoina olla aika hiljaa, mutta nyt torstaina Hesarissa hän taas kirjoitti, että NATOn laajentuminen on osa sitä prosessia, joka johti tähän Venäjän hyökkäykseen. Hei Heikki Patomäki, mä ymmärrän, että sua ottaa mielettömästi päähän se, että sä oot ollut kaikessa väärässä. Mutta lopeta nyt ton naurettavan väitteen toistaminen, että NATOn laajentuminen jotenkin oli syy, koska pelkästään Putinin omia puheita kuuntelemalla ymmärtää, että NATOn laajentumisella ei ollut mitään tekemistä sen kanssa, että Putin katsoi, että nyt oli aika ottaa takaisin Ukraina ja kaikki muukin, mikä on aikanaan Neuvostoliittoon tai Venäjän imperiumiin kuulunut. Ilmeisesti kaikki pitää ottaa takaisin. Ihmettelette varmaan, miksei mulla ole tänään sitä ruudullista BenTV-paitaa. No, me joudutaan nyt tekemään tämä torstaina ja sen takia mulla on nämä eduskunnan avajaisiin tänään liittyneet vaatetukset päällä. Eduskunnan avajaisissa muuten sekä tasavallan presidentti Niinistö että puhemies Orpo puhuivat siitä, miten kansanedustajien pitää tehdä yhteistyötä ja yhdessä ajaa koko Suomen ja suomalaisten asiaa. Puhemies Orpo korosti sitä, että meidän pitäisi käydä täällä eduskunnassa keskustelua tavalla, jossa kunnioitamme toinen toisiamme ja jossa myönnetään se, että vaikka me olemme eri puolueista, niin meillä on paljon, hyvin paljon yhteisiä tavoitteita Suomen hyväksi, joskin keinot sitten aika paljon eroavat eri puolueiden kesken. Itse olen ajatellut niin, että kun tuolla somessa, varsinkin ilmeisesti Twitterissä ja muuallakin, on aika kärkästä tämä poliittinen keskustelu ja kun siellä kansanedustajat sitten käyvät sitä poliittista kärkästä keskustelua, niin se läikkyy sitten tänne eduskunnan suureen saliin, koska samat ihmiset, samat kansanedustajat, jotka siellä Twitterissä aika lailla mollaavat rajusti toinen toisiaan, niin ne sitten jatkavat vähän samaan tyyliin täällä eduskunnassa, vaikka tämä on tietysti yhteistyön ja yhdessä päättämisen paikka, toisin kuin some, joskin täälläkin on luonnollisesti tärkeää myös tuoda erilaisia vaihtoehtoja esiin. Toivon, että BenTV, vaikka se on välillä ollut aika piikikäs, eli mun puheenvuorot aika tylyjä joskus, niin toivon, että koskaan en olisi kuitenkaan kenestä sanonut kovinkaan pahasti, ettei hän sit sano mulle hyvästi. Vuosia sitten Kimmo Sasi ja hänen vaimonsa saivat vauvan. Kimmo tuli yhteen kokoukseen, niin joku kysyi Kimmolta sitten, että kumman näköinen. Kimmo vastasi, niin onkin. Huomenna perjantaina Petteri Orpo aloittaa viralliset hallitustunnustelut. Ei tule olemaan helppoa tunnusteluvaihe, eikä tule olemaan helppoa neuvotteluvaihe, siis hallitusneuvottelut niiden puolueiden kesken, joihin tässä tunnustelussa päädytään. Hallituksella on suuria vaikeuksia, totta kai, tasapainottaa julkista taloutta. Jos mitään ei tehdä, niin arvioiden mukaan joka vuosi yli 10 miljardia euroa pitää ottaa uutta velkaa valtiolle. No, näinhän ei voida jatkaa. Mutta tämä ei ole ainoa ongelma. Marinin hallitus, vasemmistohallitus, jota Kepu on pönkittänyt, se on jättänyt valitettavasti aikamoisen konkurssipesän jälkeensä.
En tarkoita siis pelkästään tätä hurjaa velkaantumisvauhtia, vaan tarkoitan sitä, kuten viime BenTV:ssä sanoin, että katsotaan sitten terveydenhuoltoa, lastensuojelua, peruskoulua, varhaiskasvatusta, katurikollisuutta, niin monelta osin tilanne on hyvin huono ja hyvin haastava. Tämän sanon uudestaan sen takia, että te, jotka rupeatte haukkumaan Orpon hallitusta suunnilleen ensimmäisestä päivästä alkaen ja väitätte, että nämä ongelmat johtuvat Orpon hallituksen tekemisistä, niin muistakaa, minkälaisesta tilanteesta Orpon hallitus joutui aloittamaan. Nyt mä tulin sanomaan, että ei mulla ole enää oikeastaan mitään muuta sanottavaa, eli moikka!